Tervehdys ihmiset. Mä muutun pikkuhiljaa lumiukoks täällä. Ui, apua, tuulenpuuska. Mutta joo, mä halusin tulla jatkamaan mun edellisen videon aihetta. Elikkä mä mun edellisellä videolla puhuin hieman siitä, että mua häiritsee tässä transasiassa se, että noita transhoitoja tosi usein perustellaan sillä, että me oletetaan transsukupuoliseksi itsensä kokeville ihmisille jonkinlainen aivorakennepoikkeama. Ja nyt sitten sen aivorakennepoikkeaman olemassaololla perustellaan sitä, että minkä takia nämä ihmiset aivan ehdottomasti tarvii kehonmuokkaushoitoja. Jos et katsonut sitä mun edellistä videota vielä, niin katso se ensin, jotta ymmärrät nyt kontekstin, että missä mä puhun tästä asiasta. Elikkä mä tällä edellisellä videolla sanoin, että mä en niinku pysty yksiselitteisesti kieltämään nyt tämmösen aivorakennepoikkeaman olemassaoloa, koska mulla ei ole todisteita siitä, että sellaista niinku ei ole olemassa. Eli ehkä sellainen on olemassa tai sitten sellaista ei ole olemassa, että mä en niinku tähän kysymykseen ota kantaa. Mutta nyt se, että mikä tässä asiassa on olennaista, on se, että vaikka tällainen aivorakennepoikkeama olisikin olemassa, ja vaikka sellainen pystyttäisi yksittäisiltä ihmisiltä todentamaan, niin se ei välttämättä tarkoita vielä yhtään mitään. Eli tämmöisen niin kuin aivorakennepoikkeaman olemassaolo itsessään ei ole vielä peruste sille, että niin kuin ihmiselle pitäisi ruveta järkkäämään tämmöisiä radikaaleja kehon muokkaustoimenpiteitä. Ja miksi näin on? On se, että näiden ihmisten keho on terve. Niin heidän keho on normaali. Eli nyt millä perusteella, että jos henkilön aivoissa on jonkinlainen rakennepoikkeama, niin nyt niin kuin aivojen jonkin yksittäisen piirteen perusteella niin pitäisi lähteä niin muokkailemaan täysin tervettä kehoa. Koska siis mun ymmärryksen mukaan niin on muitakin asioita, joihin liittyy aivorakennepoikkeamia. Esimerkiksi skitsofrenia ja anoreksia voi myös näkyä niin kuin aivorakenteessa. Ja taipumus näihin molempiin asioihin voi myös periytyä. Eli nyt me voidaan tämän perusteella siis sanoa, että anoreksia ja skitsofrenia on tietyllä tapaa niin kuin biologiassa. Eli niillä on niin kuin fyysinen alkuperä. Mutta mitä sitten? Eli jos me löydettäisiin transsukupuolisuudelle, tai siis transkokemukselle, huome, niin jos me löydetään transkokemukselle nyt joku tämmöinen niin kuin fysiologinen alkuperä, niin se ei ole vielä, niin kuin, se ei niin kuin suoraan vielä tarkoita sitä, että niin kuin nämä ihmiset ehdottomasti tarvii jotain kehonmuokkausta. Eli niin kuin jos tällainen poikkeama nyt löydetään, niin se on vasta niin kuin alku sille, että mitä sille asialle pitäisi tehdä, vai pitäisikö sille tehdä yhtään mitään. Kun nyt kuitenkin, niin kuin, siis tämä anoreksia on nyt erittäin hyvä esimerkki tähän aiheeseen, että kuitenkin niin kuin tyylin koko ihmiskunta on ehdottomasti sitä mieltä, että niin kuin anoreksian hoito ei ole sen ihmisen kehon muokkaaminen sen niin kuin häiriön mukaiseksi, niin millä perusteella se olisi sitten tämän niin kuin transkokemuksen kohdalla sitten niin, koska siis kehonkuvahäiriöhän sekin on, koska toistan, näiden ihmisten keho on terve. Heillä on niin kuin, heidän niin kuin, keho on normaali miehen tai naisen keho. Eli kun siis transsukupuolisuuteen kanssa usein liittyy semmoisen terminologian käyttö, että henkilö on niin kuin syntynyt väärään kehoon, mutta mikä on syntynyt väärään kehoon? Että ihmisen aivot ei ole olemassa yksittäisenä tai niin kuin erillisenä entiteettinä, vaan ihmisen aivot on osa koko muuta kehoa. Aivot ei ole olemassa ilman sitä muuta kehoa. Ja aivot ei ole lisääntymiselin. Et ihmisen sukupuoli on niin kuin kehon lisääntymisbiologinen ominaisuus. Aivot ei ole sukupuolielin. Aivot ei niin kuin ole lisääntymiseen, eli siihen kehon sukupuoleen niin kuin suoraan liittyvä elin. Eli nyt jos siellä aivoissa joku rakennepoikkeama olisikin, niin se rakennepoikkeama ei vaikuta sen muun kehon sukupuoleen, joka on normaali ja toimiva. Joten millä perusteella nyt se aivorakennepoikkeama on niin kuin ylipäätään perustelu millekään kehonmuokkaushoidoille?
Niin tähän mä en ole niin kuin saanut mitään järkevää vastausta. Eli tämmöinen ajattelu, että ihminen jotenkin voisi syntyä väärään kehoon, niin tämä niin kuin, tämä ei ole ylipäätään niin kuin lääketieteellinen tapa ajatella, vaan tämmöinen ajattelu periaatteessa vaatii taakseen jonkinlaisen uskon johonkin niin kuin sukupuolisieluun, joka voisi jotenkin syntyä väärään sukupuoleen. Koska aivot ei voi syntyä väärään sukupuoleen, niin kuin ihmisen kehon osat eivät voi syntyä niin kuin väärään kehoon tai väärään sukupuoleen, koska ne on erottamaton niin kuin kokonaisuus. Moderni lääketiedehän nyt on niin kuin ehdottomasti sitä mieltä, että ihminen on psykofyysinen kokonaisuus. Eli ei meillä ole jotakin niin kuin muusta kehosta irrallisia osia, jotka vois olla olemassa ilman sitä muuta kehoa, tai sitten siitä kehosta jotenkin irrallisina. Eli mun yksi kaveri on puhunut Twitterissä aika paljon tämmöisestä niin kuin sukupuolisielusta. En nyt tiedä, onko se termi hänen keksimä alun perin vai onko hän sen jostakin omaksunut, mutta tämän jälkeen kun kaveri tästä puhui, niin mä oon huomannut, että muutkin ihmiset on ruvennut käyttää tätä sukupuolisielu-sanaa. Ja mun mielestä se on niin kuin erittäin hyvä nyt kuvaamaan tätä niin kuin transajattelua pohjimmiltaan, eli niin kuin, tässä niin kuin koko tässä niin kuin transajattelussa käytännössä uskotaan johonkin tämmöiseen sukupuolisieluun. Mutta tämä ei ole millään tapaa niin kuin lääketieteellinen näkemys, vaan tämä on nyt jotakin omituista jotain, en tiedä. Niin, siis tämä on tämmöistä niin kuin hörhöoppia suoraan sanoen. Et kun mä oon mun blogin puolella puhunut genderteologiasta, niin tää on niinku semmonen juttu, mihin mä niinku viittaan, suoraan ei myönnetä, että uskottais sieluihin, mutta sitten tää ajattelu kuitenkin käytännössä niinku on sukupuolisieluihin uskomista ja tämmöstä, että niinku ihmisessä on joku semmonen entiteetti, joka voi olla olemassa ilman sitä muuta kehoa. Ja lääketiede ei missään tapauksessa ajattele näin, mutta sitten kuitenkin tämä niinku sukupuolisielu sitten kuitenkin niinku vaatii hoidokseen sitten niinku lääketieteellisiä hoitoja, eli millä perusteella nämä kaksi asiaa nyt on niinku yhtään millään tapaa niinku kytkyksissä toisiinsa. Eli millä ihmeen perusteella me voidaan niinku perustella lääketieteellisten hoitojen tarvetta jollakin sukupuolisielulla. Eli tämähän on niinku ihan hörhöilyä ja hölönpölöä niinku alusta loppuun. Lääketieteellinen hoito vaatii niin kuin lääketieteelliset perusteet, ja nyt tämmöinen sukupuolisielu ei ole lääketieteellinen peruste. Siitä nyt mä nyt en voi niin kuin mennä tietenkään sanomaan, että ei, et niin kuin kukaan ihminen ikinä ei niin kuin hyötyisi niistä transhoidoista, koska en mä voi niin kuin perustella tällaistakään näkemystä yhtään millään, mutta se minkä mä sanon on se, että niin kuin, niille hoidoille on oltava joku perustelu. Joku lääketieteellinen perustelu, eli niiden hoitojen niin kuin, siis ymmärrys siitä, että ne hoidot on niin kuin hyödyllisiä ja että ne on ehdottoman tarpeellisia, niin sille täytyy olla lääketieteellinen perustelu. Eli niiden hoitojen täytyy perustua johonkin oikeaan tutkimustietoon. Ja nyt tämä keskustelu, mitä mä oon viimeiset 10-15 vuotta seurannut, niin tämä perustuu melkein yksin omaan olettamuksille ja hörhöopeille sen sijaan, että se perustuisi jollekin ihan oikealle, perustellulle, tutkitulle tieteelliselle tiedolle. Eli miksi mä tuon tämän nyt esiin on se, että niin kun, musta tuntuu, että tosi monet transaktivistit varsinkaan ei ole miettinyt näitä asioita ihan loppuun asti, vaan ne vaan hokee semmosia jotain ulkoa omaksuttuja, väsyneitä lausumia sen sijaan, että ne miettis, että niin kun, mistä niissä on oikea kysymys ja mihin he niin kun, oikeastaan nyt uskoo, mitä he on niin kun, oikeastaan tekemässä. Ja musta myös tuntuu, että lääketiede ja psykiatria loppupeleissä ymmärtää transkokemusta niin kun, ihan häviävän vähän, että niin kun, ihmiskunta ei ymmärrä tätä ilmiötä niin syvällisesti kuin mitä pitäisi. Siis ottaen huomioon nyt se, että me ollaan niin kuin lähdetty tekemään näin hirvittävän radikaaleja kehonmuokkaustoimenpiteitä ihmisille, niin ne ei niin kuin perustu niin kuin tarpeeksi perusteltuun tutkimustietoon.
Ja nyt se, mikä tässä on niin kuin erityisen huolestuttavaa, on se, että meillä ei ihan oikeasti ole sellaista työkalua, jonka perusteella me voitaisiin nyt erottaa ne väärän aivoiset ihmiset niistä ihmisistä, keillä ei ole jotakin vääränlaisia aivoja. Eli niin kuin tämä on kaikki ihan olettamuksille perustuvaa. Meillä ei ole olemassa mitään sellaista konetta tai jotain, jonka avulla me voitaisiin tutkia ihmisten aivot ja todeta, että jep, täällä on poikkeama ja täällä ei ole poikkeama. Ja lisäksi meillä ei ole kunnollista mittaria sille, että jonka perusteella me voitaisiin niin täysin yksiselitteisesti laskea, että kuka hyötyy hoidoista ja kuka ei hyödy hoidoista. Eli ennen kuin me lähdetään tekemään mitään päätelmiä siitä, että kuka pitäisi hoitaa ja ketä ei pidä hoitaa, niin meillä täytyy olla olemassa joku sellainen mittari, jonka avulla me voidaan luotettavasti mitata näitä asioita. Eli meillä on oltava jotkut hyvin selkeät kriteerit, jonka perusteella me tunnistetaan ne yksilöt, jotka hyötyy hoidoista ja ketkä ei hyödy hoidoista. Ja mä luulin joskus nuorempana, että tällaiset kriteerit on olemassa. Mutta nyt sen perusteella, mitä mä oon tätä meininkiä tarkkaillut tässä niin kuin 10 vuotta, niin musta tuntuu, että ne lääkärit ei ihan oikeasti tiedä yhtään, että mitä ne tekee. Et mä oon nähnyt monta sellaista transihmistä, joista mä oikeasti ihmettelen, miten ne on ikinä voinut saada sen diagnoosin. Ja ei munkaan olisi ikinä pitänyt saada sitä diagnoosia. Eli mun niinku koko pointti nyt tässä hommassa on se, että mä yritän sanoa, että me tarvitaan ihan helkkaristi lisää tutkimustietoa. Ja me tarvitaan niinku tieteellistä tutkimusta, jossa tutkitaan nyt tämä ilmiön niinku kaikki mahdolliset niinku syntymekanismit ja tutkitaan kaikki ne lieveilmiöt, että mitä kaikkea, niin kuin, mikä kaikki voi vaikuttaa ihmisen transkokemukseen ja onko sitä aivopoikkeamaa nyt oikeasti. Ja jos sellainen on, niin kuinka monella ihmisellä se sitten loppupeleissä on. Ja vaikka sellainen olisikin, niin mitä sille pitäisi tehdä? Kuten alussa totesin, niin vaikka tällainen aivopoikkeama löydettäisikin, niin se ei vielä itsessään ole perustelu niille hoidoille, vaan niille hoidoille tarvitaan joku muu perustelu. Ja lisäksi mä yritän tässä nyt saada ihmisiä ajattelemaan omilla aivoillaan. Eli niin kuin miettikää oikeasti, että niin kuin, mihin nämä hommat perustuu, minkälaiseen maailmankuvaan, ihmiskuvaan tai niin kuin ajattelutapaan nämä niin kuin asiat perustuu, mihin sä oikeastaan uskot ja miksi. Mä niin kuin kehotan teitä niin kuin kyseenalaistamaan tiettyjä transsukupuolisuuteen liittyviä näkemyksiä. Koska mun näkökulma on se, että niistä monet on ihan pelkkää niin kuin hörhöoppia. Niin kuin semmoista outoa uskontoa suoraan sanoen. Koska usko sieluihin on niin kuin uskonnollinen näkemys. Se ei ole lääketieteellinen näkemys. Eli mihin me nyt niitä transhoitoja niin kuin loppujen lopuksi perustetaan? Perustellaanko niitä uskonnollisilla hörhöopeilla vai perustellaanko niitä lääketieteellisellä tutkimuksella? Niin tää on niin kuin, mä niin kuin kehotan teitä nyt niin kuin omissa päissänne niin kuin pohtimaan tällaisia kysymyksiä. Mä en nyt yritä tarjota tässä kenellekään mitään valmiita ratkaisuja, vaan mä niin kuin kehotan teitä vaan niin kuin yksinkertaisesti käyttämään omia aivojanne. Huhu, lumimyräkkä sen kun vaan jatkuu. Mä menen nyt jatkamaan kouluhommia. Tsiikatkaas, mä oon nyt taas peittynyt ihan lumeen. No, loppupäivän voin sitten vaikka joogata himassa, jos tarvii liikuntaa. En lähde kyllä enää ovesta ulos. Joo, hyvää päivänjatkoa kaikille.